Moikka! Aloitetaan eka siitä, että jutellaan vähän, että mitä on life coaching, eli ratkaisukeskeinen valmennus. Se voi olla monille vielä vähän semmoinen tuntemattomampi juttu, mutta mä yritän kiteyttää tässä nyt sit sen ydinajatuksen, mitä se coaching on. Coachingissa voidaan ajatella niin, että pysähytään tähän hetkeen, missä sä nyt oot. Ei lähdetä liiaksi märehtimään, murehtimaan, kaivelemaan ehkä sitä menneisyyttä. Toki kaikki se, mitä on tapahtunut aiemmin, vaikuttaa siihen, missä me nyt ollaan. Mutta se ei ole semmoista, että me lähdettäisiin niinku purkamaan sitä menneisyyttä niinkään palasiksi ja käsittelemään niitä. Coachingissa katsotaan tulevaisuuteen. Eli tästä hetkestä katsotaan eteenpäin sinne, minne haluttaisiin päästä, ja ajatellaan, että lähdetään etsimään siihen niin kuin semmoista siltaa, miten päästään tästä hetkestä semmoiseen omaan haavehetkeen ja haavetilanteeseen. Coachaus on aina luottamuksellista. Se on aina coachin ja asiakkaan välinen hetki, ja se ei sieltä huoneesta tai tilasta tai missä ikinä ollaankaan, niin se ei sieltä lähde mihinkään muualle. Coachauksessa mä tykkään sanoa, että se asiakas on aina stara. Se on sen koko jutun stara, koska ne vastaukset lähtee aina asiakkaasta itsestään. Eli ne löytyy justiin susta itsestäsi. Coachin tehtävä ei ole antaa sulle vastauksia ja neuvoa sua, vaan semmoisilla niin kuin oivalluttavilla kysymyksillä auttaa sua etsimään sieltä sun oman mielen sisältä niitä vastauksia. Ne on siellä, mutta voi olla välillä tosi haastavaa itse löytää sieltä. Saattaa tuntua, että se on semmoista hattarahöttöä ja sumusta ja usvasta ja niin edespäin, kun elämässä on kaikkea. Jotta sä pystyt coachaukseen lähteä mukaan, niin sulla täytyy olla ne elämän resurssit silleen suht hyvässä kunnossa, että sulla on voimia lähteä pohtimaan niitä sun omia asioita. Sulla on hyvä olla sellainen joku ajatus siitä, että mitä sä ehkä kaipaat, mutta se riittää sekin, että susta tuntuu siltä, että jonkun pitää muuttua. Tämä ei voi jatkuu näin, mä en jaksa tällä tavalla. Ja sitten lähdetään etsimään, että mikä se on, mitä muutetaan. Sitten on hyvä, että sä saat nimettyä sellaisen tavoitteen, mitä sä lähdet tavoittelemaan. Eli ilman tavoitetta ei myöskään ole coachausta. Sä voit ajatella vähän sen sillään, että jos sä vaikka sanot taksille, että mä haluan Lappiin, niin sä pääset Lappiin, mutta sä voit joutua ihan minne tahansa puolella Lappia. Mutta jos sä sanot täsmällisesti, että mä haluan vaikka Ivaloon, niin sit sä pääset Ivaloon. Eli silloin, kun se tavoite on täsmällinen ja se on mietitty, niin silloin sun on paljon helpompi ottaa niitä askelia sinne sun omaa tavoitetta kohti. Eli coachauksessa ihan alussa lähdetään etsimään semmoinen iso tavoite, mitä lähdetään tavoittelemaan, ja sitten tärkeää on se, että sinne etsitään niitä välitavoitteita. Silloin, jos sen tavoitteen asettaa aivan liian isoksi, niin hyvin nopeasti tulee se hetki, että sä heität hanskat tiskiin ja sanot, että that's it, mä en jaksa enää. Aivan yhtä kuraa, ei tästä tule mitään, mä en pysty tähän. Ja voi olla, että sulla on sellaisia kokemuksia aikaisemmin ollutkin, että sä oot ehkä lähtenyt haukkaamaan vähän liian isoa palasta. Mutta coachin avulla sä pystyt lähteä pilkkomaan sitä sun tavoitetta niin pieniksi osiksi, että ne on saavutettavissa. Ja sitten kun sä niitä pieniä juttuja saavutat, niin sitä kautta sä saat myös sitten itseluottamusta ja sitä motivaatiota lisää, että sä jaksat jatkaa eteenpäin. Ja sä tulet lopulta saavuttamaan sen, mitä sä haluat tavoitella. Mut kaikki lähtee susta itsestäsi ja sulla täytyy olla se fiilis, että sä oot valmis tekemään töitä. Se, että sä oot valmis uskomaan siihen, että niitä mahdollisuuksia on. Ja sä oot valmis luottamaan siihen, että kun mä jaksan tehdä töitä, niin tää kyllä kannattaa. Voi olla, että sä sanot, että no mä oon koittanut jo. Ei tullut mitään. Mutta kuinka kauan sä oikeasti koitit? Koitit sä pari päivää, viikon? Jos sä haluat oikeasti muuttaa jotain, niin se vaatii vähän pitkäjänteisempää työtä. Mutta silloin, kun sulla on siinä se coachi apuna ja sä pystyt pallotella niitä sun ajatuksia ja sä saat apua siihen, että sä löydät erilaisia näkökulmia, niin silloin sun itselläkin saattaa tulla ajatukset, että ai niin, no enpä ollut ajatellutkaan tätä tällä tavalla. Ratkaisukeskeisessä valmennuksessa on mun mielestä ihan supermakeeta se, miten asiakkaat oivaltaa asioita. Miten he huomaa semmoisia pieniä juttuja, mitkä oikeasti tekee isoja vaikutuksia. Tämä on se, miksi mä teen tätä työtä. Ihan ehdottomasti. Ratkaisukeskeinen valmennus voi auttaa sua
esimerkiksi joihinkin niin kuin arjen asioihin liittyen, mitä mä tykkään valmentaa. Se voi auttaa työasioihin, parisuhteeseen. Se voi auttaa ihan vaan siihen, että sä omaa itsetuntemusta ja omaa mieltä haluat treenata. Ja oikeastaan tuossa, kun tuon mielen mainitsin, niin se on se juju ratkaisukeskeisessä valmennuksessa. Niin kuin mä sanoin, että sieltä löytyy ne vastaukset sieltä sun pään sisältä, niin se on juuri se, mihin aika usein tartutaan. Siihen, että minkälaisia sun ajatusmallit on, mihin sun sisäinen puhe ohjaa sua. Ja sitten se, että mitkä uskomukset, semmoiset niin kuin tietynlaiset toimintamallit, mihin sä oot tottunut, esimerkiksi lapsuudesta, niin miten ne ohjaa sua, miten ne ehkä asettaa semmoisia esteitä ja blokkeja sille, että sä et pystykään saavuttaa sitä, mitä sä haluisit. Mutta sitten kun sä huomaat sen, että miten se oma mieli ohjaa sitä toimintaa, niin sä pystyt vaikuttamaan siihen, että sä saat sitä, mitä sä haluat. Ratkaisukeskeisessä valmennuksessa puhutaan kognitiivisesta kolmiosta, missä on yhden terän päällä tunteet, yhdessä toiminta ja yhdessä ajatukset. Ja tämä kolmio on sellainen täys napakka paketti, missä kaikki vaikuttaa kaikkeen. Se, miten sä ajattelet, vaikuttaa siihen, miten sä toimit ja mitä sä tunnet. Se, miten sä toimit, vaikuttaa siihen, miten sä ajattelet ja miten sä tunnet. Ja se, miten sä tunnet, vaikuttaa siihen, millaisia ajatuksia sulla tulee ja miten sä toimit. Ja jos sun pitää jotain muuttaa, niin lähde miettimään, mikä näistä kolmesta olisi se, mikä sen muutoksen kaipaisi. Onko se se, miten sä toimit? Onko se se, miten sä ajattelet? Onko se sitä, mitä sä tunnet ehkä jostain asiasta? Kun sä muutat yhtä, niin ne kaikki muuttuu. Mutta keskiössä aika usein on se oma mieli, ne omat ajatukset, ne omat uskomukset, ne omat blokit. Ja niitä työstämällä voidaan saada mahtavia tuloksia. Ratkaisukeskeinen valmennus voi avata sulle sellaisia ovia, mitkä sä oot ajatellut, että ne on sulle aina kiinni. Ratkaisukeskeinen valmennus voi antaa sulle sellaista toivoa, inspiraatioa ja semmoisia niin kuin, ilon kipinöitä siitä, että ei vitsi, mä voin sittenkin saada jotain semmoista, mitä mä haluan. Mutta sitten sulla täytyy vaan olla valmius siihen, että sä oikeasti uskot siihen, että sullakin on siihen muutokseen mahdollisuus. Sulla on mahdollisuus vaikuttaa sun arkeen, sulla on mahdollisuus löytää sieltä edes niitä pieniä asioita, mihin sä tartut ensimmäisenä. Jos se arki tuntuu ihan järjettömältä kaaokselta ja sulle ei ole jaksamista, sulle ei ole rahaa, sulle ei ole vaikka niin kuin energiaa, niin ei sun tarvitse muuttaa niitä kaikkia kerralla. Vaan otetaan sieltä se yksi ensimmäinen juttu, mihin tartutaan, ja lähdetään sitä miettimään. Ja sitä kautta askel kerrallaan se menee eteenpäin. Sitä sanotaan, että ei Roomaakaan rakennettu päivässä, niin ei se oma arkikaan muutu päivässä. Mutta se on täysin mahdollista, kun sä niillä pienillä jutuilla lähdet eteenpäin ja löydät sieltä ne pienet hommat, mihin sä uskot, että tämänkö mä muutan, niin sitten, tai jos et sä alkuun edes usko kunnolla, edes vähän, niin sitten kun sä vaan uskallat lähteä testaamaan, niin sä tulet huomaamaan, että hitsi viekää. Näinhän se on. Tämä oikeasti vie eteenpäin. Yes. Tässä oli aikamoinen tämmöinen nopea pläjäys siitä, mitä ratkaisukeskeinen valmennus on. Mutta ne tärkeimmät asiat, mitä sun kantsii sieltä muistaa, on se, että se on täysin luottamuksellista. Se lähtee täysin susta itsestäsi, sun ajatuksista, sun toiveista. Sä oot se stara, susta löytyy vastaukset. Coachi on sun apuna ja tukena, kysyy kysymyksiä, joiden avulla sä voit oivaltaa. Siellä on myös mukana tehtäviä ja semmoisia erilaisia tapoja käsitellä asioita, mitä voidaan käyttää, jotkut mielikuvaharjoitukset tai kirjoitustehtävät tai mitkä ikinä. Mutta nekin voidaan päättää just sellaiset sinne, mistä sä tykkäät. Sun ei tarvitse tehdä mitään sellaista, mikä on vastoin sitä, mikä tuntuu susta hyvältä. Mitäs vielä? No mutta aika hyvin tässä tuli näitä steppejä ja vastaavia. Ja sä sait ehkä kiinni siitä, että mitä se ratkaisukeskeinen valmennus on. Jos sua kiinnostaa käydä kurkkimassa lisää, mitä mä teen, niin käy mun nettisivuilla www.propriumbio.fi ja sieltä sä näet myös sitten niitä mun valmennuspaketteja vastaavia. Siellä on myös sellaisia maksuttomia teematuokioita, jossa sä pääset puolen tunnin aikana tutustumaan muhun valmentajana ja myös siihen, että minkälaisia työvälineitä ja kysymyksiä ratkaisukeskeisessä valmennuksessa käytetään. Jo puolen tunnin aikana
sieltä tulee taatusti jotain oivalluksia sitten, että mitä sä voisit ehkä lähteä sitten arjessa muokkaamaan ja pääsee sitten kohti sitä sun haavearkea. Ihanaa. Jatketaan taas. Moikka!